Yrityskulttuuri on yrityksen tapa olla tässä maailmassa. Eli mitä arvoja se edustaa, mitä tehtävää se täällä täyttää, miten se kohtelee asiakkaitaan, työntekijöitään ja muita sidosryhmiään. Mun mielestä siihen vaikuttaa moni asia. Siihen vaikuttaa kaikki se, mitä tehdään, miten tehdään, mistä asioista palkitaan. Etenkin johtajuus on mun mielestä siinä tosi tärkeässä asemassa, kuinka se kulttuuri rakentuu. Tutkimuksista me tiedetään, että epäeettinen yrityskulttuuri on yksi tärkeimmistä syistä sille, miksi johtajat vaihtaa työpaikkaa. Eli jos halutaan välttää ei-toivottuja johtajavaihdoksia, niin yrityskulttuuri on yksi tärkeimmistä asioista, mihin kannattaa panostaa. Mun mielestä koneen kulttuurissa ehdottomia vahvuuksia on se, että me ollaan hirveän pitkäjänteinen yritys, mutta samalla ketteriä seuraamaan, mitä ympärillä tapahtuu. Me poimitaan asioita ympäristöstä ja yritetään innovoida sen mukaan. Hyvän yrityskulttuurin tunnistaa erityisesti neljästä asiasta. Eli yrityksen olemassaolon tarkoitus on tosi selkeä ja se on kaikkien työntekijöiden tiedossa. Yrityksessä pystytään konfliktoimaan, eli hyvin kriittisesti tarkastelemaan koko ajan omaa tekemistä. Pystytään muuttumaan nopeasti, jos tarve niin vaatii, ja ihmisiä kohdellaan hyvin. Valitettavan usein on edelleen niin, että henkilöstöä kiitellään ehkä kerran vuodessa joulujuhlissa ja jaetaan pari ilmaista drinkkilippua, mutta siinä arjen tekemisessä se ihmisten arvostaminen ei sitten kuitenkaan näy. Ja tämä on tosi outoa, koska me tiedetään tutkimuksista ihan yksiselitteisesti se, että ihmisten motivointi on yksi keskeisimpiä syitä työhyvinvoinnille ja työssä viihtymiselle ja myöskin sen hyvän yrityskulttuurin muodostumiselle. Ja se, mikä meitä nykypäivänä ihmisiä eniten motivoi, on se, että me tiedetään tosi selkeästi se, että mikä merkitys sillä meidän työllä on, mikä merkitys sillä organisaation tekemisellä on. Ja kun meillä on yhteinen suunta tiedossa, niin silloin meidän on myöskin hirveän paljon helpompaa kuin motivoitua ja kulkea samaa polkua sinne haluttuun suuntaan.